No niin. Terve vaan kaikille. Lähdin tässä ensimmäiselle kickbike-lenkille tänä vuonna. Ja ajattelin jonkun sana tästäkin kulkuneuvosta kertoa. Kyseessähän on siis tämmönen potkulauta. Hyvin helppohoitoinen kampe, kun ketjut ja voimasiirrot ja vaihteet ja muut puuttu. Ilmaa rattaaseen ja silloin tälle jarruja säätyy. Vauhti jää vähän polkupyörän nopeuksista, mutta helposti suurempi kuitenkin kuin juoksemalla. Potkuttelu yhdellä jalallahan alkaa 10 putkun kohdalla, tuntuu vähän raskaalta, niin silloin suoritetaan jalanvaihto. Ja se on oikeastaan ainoa opeteltava asia, mitä ihminen ei luonnostaan osaa. Ja koitanpa saada sen tuohon kameralle nyt muutaman kerran tallennettua. Eli potkutellaan enemmän. Käännetään toinen jalka pois. Nostetaan toinen jalka tähän, käännetään takaisin ja jatketaan toisella jalalla. Samaa toiselle päin. Muutaman kerran kun tekee, niin onnistuu. Kun se menee sitten ajossa jouhevasti minkään liikkeen pysähtelemään. Tämä mun potkulauta ei ole ihan tavanomainen kaupasta saatava. Pysäytän tuohon johonkin liikennemerkille. No tuossa on hyvä pylyväs, otetaanpa siihen. Kerron vähän enemmän. Eli tämä on oma valmisteinen. Edessä ja takana isot 28 tuuman renkaat. Aika yksinkertainen tehdä. Keulaosa tähän asti on ihan tavallinen naisten pyörä etuosa ja siitä putki alas ja astin laua alle putki ja taakse on liitetty toinen etuhaarukka. Tehdessä kannattaa astinlaudan korkeuteen kiinnittää huomiota. Mitä alempana, sitä keviämpi ja nopeampi potkulaudalla on potkutella. Tässä 7-8 senttiä laudan yläpinnasta, eli tuolta putken alhaalta ei juuri maahan matkaa ole. Paljon helpompi voisi kuvitella, että kun tekee korkean, niin pääsee rotpallien yli ja muuta, mutta käytännössä sellaisella potkuttelu on mahdotonta. Joutuu tekemään niin syviä kyykkyjä, että väsyy äkkiä. Lokasuojaa ja jarruja sitten tarpeen mukaan. Oman käyttötarkoituksen mukaan. Eipä siinä sen kummempia. Hauskoja potkutteluja.